Tervetuloa katsojat Tinken kanavalle uuden Ralli-Vlogin pariin. Riihimäki Ralli starttaa Ralli SM kesäkauden käyntiin 2019. Täällä on melkoinen hulina päällä. Meet and greet menossa ennen kuin kisaajat starttavat käteli osoittamasta suunnasta reitille. Kohta mennään. Jari Huttunesta olisi ensimetrit VRC:llä kilpaa tänään Riihimäellä. Minkälaiset olet mietteet ennen kisaa? No ihan hyvät mietteet. Tää on tietysti vähän jännittää suoraan sanottuna, että varsinkin kova vahti testiä etsiä aika hiljaisella tai pienellä tiellä. Mutta lähdetään katsomaan, miten se lähtee onnistumaan. Missä tänään tehdään ratkaisu? No en tiedä, meillä ei lähdetä missään erityisesti koittaa sitä ratkaisua. Että ajellaan nyt läpi noin päästä, kun tämmönen ympäriseltä ja silleen fiksusti. Reitti on hieno ja nopea ja kova vauhti, ne isoja teitä, että kasipätkä on aina, missä mennään sitten tosi pienelle tielle, tekniselle tielle välillä. Siellä on kiviä tien varressa, että se on tarkasti ajettavaa. Mutta ei mitään, ihan hyvillä fiiliksillä odotan. Missä on tänään ratkaisun paikka? Ne tulee varmaan olemaan EK8 viimeistään. Siellä sitten, se on niin tarkkaa siellä pikkutietä ajaminen, niin siellä voi tulla isoja keroja. Joo, kyllä tuo aina 8 tuntuu ainakin tosi mielenkiintoista. Että siellä sopii olla kyllä tosi tarkkana. Mut muuten oli kyllä tosi mieleinen ja vaikasti. Mä uskon, että 8-pätkällä siellä on pienentieosuus, on pari pienentieosuutta, niin niissä tehdään aika paljon varmaan eroja tänään. Et se on tosi tarkkaa, on kiveä tosi paljon ja pitäisi silti mennä kovaa, mutta keskellä tietä, niin siellä voidaan tehdä aika paljon eroja. 8 on semmoinen vähän pätkä, että siellä tulee eroja ja siellä tulee varmaan myös keskittymisiä. Se ei ole malttia ajan tiellä, että siellä on kalliolokkaretta joka kulmalla, niin kyllä mekin yritetään sinne asti ensinnäkin päästä, mutta ajaa se läpi myöskin ja maali on tähtää tänään. Mutta kakkosella tuntui kanssa, että tuli ihan ok, mutta jäätiin tosi paljon. Että en tiedä sitten, että täytyy löytää syy sille. Mitäs tää keli jatkuu nyt aika hurjana tuo? Ei, sille mahan minkään. Se on mitä on. Kaikille sama. Niin, se kai on. Se vaan auta kyllä, se vaan vie toi irtosuojan sen verran aikaa, ettei ainakaan parempaan pystytä enää.